Tervetuloa Sipa Jatkepajalle. Nyt olisi tarkoitus tehdä reilumpi jarrupäivitys tähän meikä E30. Ja jarrunahan mulla on ollut tässä nämä ihan vakio E30 325 CD-levyt, eli mitä näissä on vakiona ollut nämä eessä jäähytetyt levyt ja takana sitten jäähdyttämättömät levyt. Ja oikeastaan pari syytä miksi mulla on nämä ollut, eli ensinnäkin täällä Suomessa mallisen tehokkaan E30 on 325 eikä 3, niin nämä on mallisarjan tehokkaammat jarrut, tai itse asiassa onko se 320 IS-säkin, riippuen keltä kysytään se tehokkain, mutta samat jarrut siinäkin, niin tuo turbokoneen muutoskattuksen takia on mallisarjan tehokkaammat jarrut tässä näin, mitkä on kyllä siltikin aika säälittävät. Ja toiseksi, että nämä mahtuvat mun jarrujen sisään, niin eikö siis nämä jarrut mahtuu mun vanteiden sisään, niin sen takia niin nämä on tässä näin mulla ollut ja en oo vaihtanut, mutta kyllä nämäkin on hyvin piisannut. Normi ei jossain mitään ongelmaa ja radalla sitten toki niin kun ruppee ajamaan reilummin, niin siellä tulee ongelmaksi, mutta läpi jarruttaa. Se on vielä ihan normipalat ja norminesteet ja kaikki, että jos vaihtaisi vähän enemmän ratakäyttöön tarkoitettua pallaa ja nestettä ja se parantaisi vaikka jäähytystä, niin varmaan riittäisi radallekin nämä jarrut sillä, että peruskiihyttelyt ja muuta, niin ihan hyvin on piisannut nämä vakiojarrut, kaikki ne vakio-osiin, että ei se on puolen ongelma, että vaikka onkin tämmönen vähän niin ylitehokaskin auto niin kuin tämä on, niin ei se välttämättä ole mikään tappovehe normijarruilla, mitä on, kun pitää vähän niin järeenpää siinä ajaessa. Sitten näitä voisi päivittää isompia ja monet sitten päivittää parempia jarruja jonnekin, että tulee enemmän jarrutustehoja ja muuta paskaa puhutaan aina. Monestihan se on ihan vaan ulkoinen kysymys, että kun vitu isot vanteet ja tämmöiset pikkusäännöttävät jarrut, niin näyttää aika dorkalta olla ne pikkujarrut siellä. Niin päivitetään ihan vaan se ulkoinen takia, että vaikka ikinä sitä tarvitsisi niitä isoja jarruja siinä vehkeissä, niin pistetään ne. Ja sitten, että puhutaan, että jarrutustehosta tulee enemmän, niin se on ihan höpö puhetta, että saadaan näinkin enempää jarrutustehoja, kun pistää isommalla kitkakerroimella olevia paloja tänne tai jarruteho sitä parantaa tai pienempää jarrusylinteriä ja saa näihinkin jarruihin jarrutehoa. Ei se jarrutustehossa ongelma. Näillähän pysäyttää vaikka 100 iso juna näillä jarruilla, mutta tarpeeksi saa voimaa painettua tänne mäntään. Ja se mikä tässä tulee ongelmaksi on näiden jarrujen lämpömassa. Eli kun painetaan jarrua, niin se, että nämä pyörimisvoima tässä renkaassa se muuttuu lämmöksi tässä kun painetaan jarrua. Eli nämä jarrut rupeaa rämpiämään joka kerta kun jarrutetaan. Ja sitten kun löysetään jarrua, niin ne sitten jäähtyy ja sen takia näissä on jäähdytyt levyt ja muuta. Mutta on se tullut, että kun nämä jarrut on pienet, niin ne on aika pieni lämpömässä. Eli ne ei pysty varastoimaan hirveästi lämpöä nämä jarrut. Eli kun ruvetaan sitäkin 200 jarruttelemaan näitä, niin nämä lämpiää erittäin paljon. Ja todennäköisesti jos näillä nyt pysähtyy tällä autolla 300, niin nämä jossakin vaiheessa ylikuumenee siinä jarrutuksen aikana nämä jarrut. Ja se on aika huono juttu. Ja sehän monesti just se auton paino ja auton huippunopeus määrää sen jarrujen koon sitten. Eli nämä on varmaankin alle 200 nopeuksille. Ja about tämä paino, ei tämä oikeastaan vakiota painavampi auto, tai tällä kevyempikin tällä hetkellä, niin sen takia on riittänyt, mutta se tosiaan, jos haluaisi tällä nyt oikeasti käyttää tuon kaiken voiman hyödyksi ja vaikka käydä maililla ajamassa sitä about 300, mitä tämä varmaan kulkee, niin se, että tämä saa pysähtymään, niin silloin vaaditaan isompaa jarrua. Että se tosiaan, että sulla pitää olla oikeasti aika reilusti viritetty auto ja oikeasti käyttää isoja nopeuksia, että semmoista isosta jarrusta hyötyä. Mutta se tosiaan, koska mulla olisi tarkoituksena käydä vaikka sä maililla ajamassa jossakin vaiheessa, niin pitää ruveta näitä jarruja oikeasti päivittämään isompia, että pelkät palat ja nestettä ja muuta ei riitä. Mutta tehdäänpä sellainen all-in päivitys, että pistetään niin isot jarrut, kun mä saan tungettua tonne vanteiden sisään ja pistetään kaikki palat ja nesteet ja jäähytykset uusiksi. Tehdään kaikki muutokset mitä voi tehdä, niin ei vähän sitten jää jarruista kiinni tämä auton pysähtyminen. No niin, vaan käyttäisikö nyt läpi sitten, että mitä tarkoitus päivittää tähän autoon jarruja ja aloittaa vaikka täältä nurkasta, eli tuonne taakse nuo jarrut, niin jos tarkoittaa tehdä tänne melkein bolt-on setti, eli täällä on Z3, mä en muista olikohan 2.8 tai jonkun kumminkin, niin takajarrusta tulat, nämä maksuivat tyyliin 20 € IPS, että mä oon näistä jo ruosteet tuolla Annipurilla poistanut ja tosiaan vielä vähän
vähän rapataan ja vaihtaa tiivistein, ne on valmiit paikalleen, niin vaan nämä tosiaan menee tuonne E30 kynkkaan, kun pistää vaan ja pystyy käyttämään isompaa levyä näiden kanssa. Ja nämä on vähän siinä mielessä huono, että nämä ei ole vielä jäähytetylle levylle, mutta jos mä noin niin riittää, että katsotaan, jos vähän tuntuu sitten, että ei riitä nämäkään, niin tästä keksiä jotakin jäähytettyä levyä sinne tilalle. Mutta sitten näillähän pitää isommat jarrulevyt olla. Ja sitä varten mulla on tässä ihan normi E36 jarrulevyt, ja mitähän nämä on. 276 miljoonaa, jotakin sitä luokkaa ihan samaa, mutta kumminkin niin nämä oli puoli-ilmaiset, oliko parikymmentä euroa kappaleen nämä näin ihan perusjarrulevyt. Ja ihmettelit varmaan, että miksi jotain vitu uria tai reitiä ja muuta, mutta ne on kyllä vähän sitä höpö hommaa, että ei niistä oikeesti on, niistä on niin minimaalinen hyöty niistä urista ja reitiyksistä näissä jarrulevyissä ja enemmistö vaan haittaa, koska ne on aina semmoiset pisteitä, mistä nämä jarrulet saattaa halakella ja muuta, niin ihan normaali levyt, että tehdään se pysäytysvoimallakin ihan muulla sitten näillä jarruissa, mutta sitten tosiaan nämä menee, nämä on sopivan kokoiset levyt näille satuloille. Näissä on tuo offsettikin sopiva näissä, että se kuva niin pistää paikalle, että aina vaan, että tämä keskireikä on liian iso. Ollaan sovitettu tämmöiset sovitteet sitä varten ja siitä pikkusen myöhemmin lisää vaikka siitä hommasta. Mä näytän vaikka miten se tapahtuu. Mutta nämä menee suoraan sitten paikalle ja porataan vaan neliputtialle tähän paikkaan ja se on sillä selvä. Tänään voisi käyttää myös sitten vaikka E36 kompaktin noita jarrusatuloita. Se on käytännössä sama asia kuin nämä näin, mutta niissä on vaan pienempi mäntä. Mutta niin muuten täysin samat satulat ja niitäkin pystyy käyttämään. Ne on toki vähän sitten harvinaisemmiksi, koska E36 kompaktissa on vaan 323 Ti:ssä ollut levyydet mukana, että muissa ihan rumpujarrut. Mutta niissä on tosiaan pienempi mäntä ja niissä on se sitten jarrulevythän kanssa menisi toki samalla, että niissä on se ongelma, että niissä on tämä napaa korkeampi, eli tämä levy on paljon syvempi, niin tämä levy tosiaan levitty sitten tästä näin sisäänpäin ja se ei menisi suoraan paikallaan. Sehän voi taklata sillä, että pistää vaikka sen E36 kompaktin takanavan tänne paikalleen ja sillä saa samalla vaikka 5 puttia jaon taakse, jos sen haluaa, mutta mä en halua sitä ollenkaan. Ja sitten jos haluaa 5 puttia on, mutta ei sitä navan levitystä, niin sitten voi käyttää Z4-nappaa, mikä on samanlainen kuin se E36 kompaktin, mutta se on matalempi, yhtä matala mitä nämä, jotka voi käyttää näitä samoja E36 levyjä sitten Z4-navan kanssa. Eli tosiaan kun mä haluan pitää tuon 4-kertaista jaoa ihan vanteiden takia, niin ne sovitupaa ja pitää liputtia porata noihin. Ja etupäähän mulla sitten jarrupäivityksessä, niin mulla on satulona tulleet tämmöset E38 peräisin olevasta, onko tää nyt E38 528, tämmöset nelimäntäiset brempot, että ne on ihan oikeat brempot tuolla Brempon logo tuolla, jos kato näette tarkkaan tuosta noin. Ja ne on aika vitun massiiviset jarrustolot verrattuna näihin E30 vakioihin. Ja tosiaan sitten nyt varmaan joku ihmettelee, että miksi meikä on tämmöisen ihan vitun massiiviset satulat pistämässä, kun just äsken sanoin, että sen takia en ole päivittynyt jarruja, kun ei tuonne mahdu tuonne mun vanteisiin isompia, mitä nämä on. Niin. Eli tässä on tosiaan nämä mun vanteet ja nämä on tosiaan, niin kuin moni varmaan tietääkin, tehty nyt normi 14 tuumasta pullokorkkien pohjalle ja kolmiosasena tällainen näin, mutta siinä on se tosiaan huono puoli, että tämä vanteen keski on niin 14 tuuman vanteissa normaalistikin ja se vaikka se on nyt 16 tuumainen ja täällä on tää tilaa, niin tämä jarrustolla istuu täällä urassa tällä ja se on oikeastaan käytännössä tuossa kohdassa siellä paikallaankin ja tämä satula tästä liiku isomman levyn tietä yhtään tuonne päin, että se tässä tuo niin joku 5 senttiä tänne sisemmäksi ja sitten vasta saisi leviämmällä ja saatiinko sitten isompaa satulaa, niin eihän tähän mahu millään tähän jarru, että se ottaa tänne reunaan kiinni. Ja sen takia mä en ole tähän päivittänytkään jarru aikaisemmin, mutta sitten kun tätä jarruhommaa on tähän ihmetellyt, niin onko se sitten, että kumminkin näissä monimäntäisissä satuloissa, niin näissähän missä on niin normaalista satulassa tämmöisen yksimäntäisessä on tämä tämmönen paksu oikein kohta tässä, mikä niin pitää tämän läjässä, niin näissä monimäntäisissä satuloissa, niin näissä on tämmönen ura tässä kohdassa. Eli mikä just ottaa tänne näin kiinni. Eli tämmöisellä monimäntäsatulalla niin saadaan se pistettyä tällainen näin. Ja tämähän sallii nyt jos paljon isomman levyn tänne pistämisen, mitä tuo vakiossa tulee. Ja mä mittasin, että tuo 294 mm levy tähän niin just se saattaisi mennä. Eli jos tähän pistää tämä E30 vakio näin, niin tännehän jää niin rutkasti tilaa pistää nyt isompi levy täynnä näitä. Niin tämän takia mulla on sitten nämä monimäntäiset brempot, mitkä on ihan massiiviset, koska ne oikeasti mahtuu paremmin tänne vanteiden sisään, mitä muun tyyppiset satulat tässä. Sitten toki voisi olla ihan vaikka perus Willwoodit ja semmoset, nehän on samanlaisia, mutta ne on vähän kalliita tänne Suomeen ostaa ja ne oli melkein puoli-ilmaiset satulat käytettynä, että mä en pitää vaan saada irti ja vaihella tiivisteet ja herkistellä, mutta kumminkin tämmönen ratkaisu. Mutta nämä on tosiaan tämmöset ja
Nämä on alumiiniset, nämä ei nyt hirveän paljon painavaa. Mä pitäisi melkein punnita, kunhan jo perkele kevyemmät vielä, mitä nämä. Okei, näissä nyt palat paikallaan, mutta ei onneksi hirveästi tuu jousimaan massaa lisää. Ja näissä on ollut sitten nuo 322 x 28 milliset levyt ja E30 nyt ei oikeastaan saa semmosia levyjä. Okei, jos katsotte semmoisen sivuston kuin 300mm.de, niin siellä on saatavilla näitä satuloita ja adapterit ja semmoset custom-levyt näille. Niin olikohan jokin päälle tonni hinta, en muista. Meneekö kalliis, mutta kumminkin on saatavilla sen setti, että käyttää joko omia tämmöisiä tai saa vaikka ostettua suoraan näillä satuloilla. Että ei ole mikään harvinainen juttu näissä E30 nämä satulat on, mutta tosiaan se 32 milliä paksuja, oliko se 32 milliä, ihan sama. Kumminkin semmoisia paksuja levyjä E30 saatavilla, niin isoin mitä mä löysin 4x100 jaolle levyjä on Mini Countrymanin levyt, jotka on 294 milliä kertaa 22 milliä. Niin näitä satuloita on tästä liitoskohdasta kavennettu sen. Jonkun verran sitä otettiin pois ja minä pistän siihen videoon sen määrän mitä otettiin. Niin näitä on kavennettu sen verran, että mä nyt on sopivat se 22 millisen levylle. Ja sitten täällähän mulla itse asiassa on nyt semmonen Mini Countrymanin levy, eli tämä on 294 milliä ja 22 milliä paksu ja 4x100 jakoa ja tästä on keskireikää sorvattu isommaksi, että se menee tuonne E30 nappaan paikalle, että en tiedä vaatiko muita muutoksia, että tässä on sitten vertaannua tuo E30 vakiolevy ja se nyt aika paljon isompi sillä ja sitten jos tarkkasilmäisimmät ehkä huomaa, niin tästä kulmasta on hankala katsoa, mutta tämä on 10 milliä syvempi tämä minilevy, mitä E30-levy, eli tämä menee lähemmäksi raitetankoa ja muuta systeemiä. Mä mittaisin, että se ottaa tuon jarkujen pois, niin se saattaisi justiinsa mennä, mutta voi olla aika nihkeet, että varmaan johonkin tänne pitää pikku spaceri sun muuta laittaa ja sitten toki näillähän pitää olla sitten adapterit ja muuta, että vaatii vähän tästä ihmettelyä zoomailua, että miten nämä saa paikalleen tällä, että voisi se ostaa suoraan se seti, mikä oli saatavilla, mutta hän nyt iteni päästä halvemmalla, on aika mielenkiintoisempaa hommaa tämä näin. Sitten toki kun nämä on tämmöiset monimäntäsataulat ja aika isot männät, niin vaatii tuonne jarrupääsylinterikin päivitystä, että pitäisi tuo isompi jarrupääsylinteri laittaa. Ja periaatteessa voisi käyttää tuossa E30 jarrutehostimen kanssa oliko se nyt vanha E32 750 pääsylinteriä, mikä taitaa mennä siihen paikalle se E30 tehostimme ja siinä on sen sopiva pääsylinteri tämän kokoiselle jarruille. Oliko se 25 millinen, mutta mulla on tuossa vähän parempikin ratkaisu tuohon. Eli tämmönen homma, eli tämä on E90 jarrutehostin ja jarrupääsylinteri. Ja tässä on samankokoiset männät mitä tuossa, tai tätä on vähän isompi kuin näistä E90, niin tässä on se 25 millinen sylinterinen ettei, oliko joku about 20 taakse, mikä on suurin piirtein se E30 vakiokokokin. Niin tällä jarrupääsylinterillä päästään liikkeelle. Sitten tämä tehostin on tuplakalvonen. Tämä on paljon tehokkaampi tehostamaan mitä se E30 vakio. Ja se mikä mulla on ollut se Golfin tehostin tuossa, mikä on pienempi. Saapat tämän halka sieltä, mitä tämä tosiaan menee sen tilalle tuonne, vaikka on tuo M50 tai siis M52 menee, mutta se Golfitehostin, niin se on vähän semmonen, se kyllä pelaa, mutta se on tosi vanha-aikainen, se on tosi vanha-aikainen se jarrutehostusviilis, eli kun painaa jarrua, niin tuntee ajamassa vanhalla autolla, kun sitä saa oikeasti survaa, kun uusissa autossa on sillä, että pitää sillä ihan kevyesti pystyt moduloimaan jarrupuolin tai määräämään jarrutuksen, niin mä haluaisin vähän semmoisen tuntuman tuohon autoon, että sen takia mulla on nyt tämmönen modernimpi jarrutehosti, että täällä on modernin auton jarrutuntuma tuohon vehkeeseen. Ja tässä on oma säiliö, vähän sen kaltava, että on normaalisti siellä E90 tämmöisessä asennossa ja tässä on säiliö ja sehän voisi käyttää toki tässäkin kulmassa sitä säiliötä, mutta se tulee aika pitkälle tänne eteen ja onko näin pitkä hässäkkä, niin se ottaa tuohon kaasuleppakoteloon vastaan. Niin sitä varten mulla on tämmönen E9 jarrunestesäiliö ja tuohon sopivat kumit siihen. Niin tämä pystyy pistämään tähän paikalle ja saa tuosta sitten tuonne kytkimellekin nesteen, mutta mä en tiedä vielä käytänkö, mä tiedän, että tämä tulee toimimaan ja muutenkin vähän tämmönen korkea ja pieni ja saattaa tässä heilua vapaasti, pitäisi joku tukikin tehdä, että mä en tiedä käytänkö mä tätä, mutta muuten tämä pitäisi mennä suoraan paikalle, että mä nämä jarrulähöt vähän isompia tässä, että vaatii vähän erilaista jarruputkia ja nippaa, mutta pitäisi mennä suoraan tuohon E30 paikalle, että tuonne vaan pitempi tappia sillä selvä, että tämä pitäisi olla ihan polton homma, mutta sitten tosiaan kun tämmönen isot jarrut ja iso tehosti muuta, niin siinähän varmaan alkaa käymään siinä, että
helposti kun jarruttaa reilummin menee renkaat tukkoon. Ja sittenhän tosimiehet sanoo, että radalla ei apsilla tee mitään muuta vastaavaa ja tosimiehet ajaa ilman ABS:ia, mutta kyllä mä ainakin tykkään sitä, että oikeesti jos tulee tilanne, että pitää painaa täysillä jarrua, niin ei tarvi varoa, että ne renkaat menee tukkaan, että voi ihan vaan silmät summassa survaa jarrua niin paljon kun lähtee. Niin sitä varten mulla on tämä mätikkä täällä, eli tämä on ihan viimeisten, onko tämä nyt 98 vuosimallista E36, vai oliko tämä nyt Z3 ihan sama asia. E36 Z3 melkein, niin ABS-yksikö on tosi kompaktia. Tämähän niinku, jos tässä on tämä vakio jarrustolla verrattuna, niin näette kuinka pieni mötikkä tämä on. Niin tässä on tämä pumppu, tässä on ohjausboksi, ja sitten kun tämä on, onko tämä 1.8 vai 1.6 vehe, niin tässä ei luistoestua myöskään. Tänne on vaan oliko sisään tulee 2, eteen lähtee 2 ja taakse 1, eikä mitään muuta ylimääräistä. Niin ei ole niitä luistoista hommia ja muuta. Ja tänne mitä tarvii sisään, niin tänne tarvii virtaa ja maata ja anturit kytketään. Sitten APS-valo tonne eteen, jarrupolkimeta signaali ja sitten on diagnostiikkapiuha ja mitään muuta tarvii kytkeä. Tämä on tämmönen all-in-one paketti. Tosi näppärän kokoinen, kevyt, pikkunen ja on miljoona kertaa moderni yksikkö, mitä se E30 oma massiivinen APS-systeemi. Niin olisi tarkoitus tämmönen koittaa tunkia tonne, että ei tarvitse välittää siitä, että kuinka paljon survoa jarrua, niin tarvitsee pelätä, että renkaat menee lukkoon. Niin tämmönen päivitys vielä, että en ole nähnyt, että kukaan tämmöistä käyttänyt, en tiedä pelaako tämä tässä, mutta en mä näe mitään syytä, miksei tämä pelaisi. Ja anturit on samantyyppisiä kuin E30, että voin käyttää E30 APS-antureita, mutta ne kyllä niin kalliita, että meneekö kokeilisi E30 eka. Joo, vaan eiköhän se tämä lässytys riitä pikkuhiljaa ja ruvetaan jotakin tekemäänkin oikeesti. Niin. Mutta katsotaanpa nyt ensimmäiseksi pätkä, kun kävi vähän sorvailemassa niitä etujarrulevyjä ja tekemässä ne soviteholkit takajarrulevyille. No niin, se olisi kuulkaa itsenäisyyspäivä ja nyt oltais menossa tuonne, no sanotaan vaikka salaiseen lokaatioon mennään vähän sorvailla niitä jarrulevyille, että saadaan sopimaan tuohon autoon paikalleen. Ja siinä on tosiaan tämä IML eli nimimerkin tallille ollaan menossa, kun sillä on sellainen hieno sorvin kautta jyrsi-asema siellä uusi tai käytetty, en minä muista. Mutta kumminkin mennäänpä sinne sorvaamaan nuo jarrulet kohdalla ja vilkaista vaikka sitä sen E30 turboa, mikä on M42 koneella. Että se on oikeastaan muutamassa mun videossakin nähnyt se, ainakin tuolla Oulun Sonessilla radalla pyöriä. Viimeksi Merpartilla poltti ihan kunnolla kumia ja pyörätti laakerin ympäri siellä samalla. Niskaa ja lähtee pilkille sitten nimenomaan ja velorit roikkuu ikkunalta. Varmaan se kumipoltta kun rupeaa lämpimään nuo renkaat. Nyt nähtävästi odotetaan. Nyt se on siellä remppaamassa ja vissiin rakentamassa apinahäkkiä se autoonsa, niin vilkasta vaikka sitä samalla kun sorvaillaan ne levyt kohdalle, niin ajelapa sinne suuntaan tässä näin seuraavaksi. Varustetkin kytketty irti tästä. Ei. Eikö se sun nostorit onkin kanssa? Se oli hyvä se nostori. Kaikki, mutta ei saatana. Hyvä. Toi ihan yhdessä vaiheessa, kun oli menossa aliin, ja puhuin siitä vittu mä kyllä tosta alikävelee. Nyt. Voi siitä nyt jotakin saada. Ja kun oikea sorvari saa sydänkohtauksen. Niin ne kattoo, sitäkin piti moni sorvari kattoo, että ei poja, ei mitään hittoa te teette. Suojalasit on se. Jep. Niin se on 0,05 on tuo heittänyt. Joo, sitä on 20 mitään. Kyllä vielä vähän pyöritellä, saisiko sen pienen. Katsotaan levaa huonompaa suuntaan. Nyt se oli äsken hyvä, että et ois koskenut siihen. Niin nyt se meni huonompaa suuntaan. Niin just. Mikähän se nyt tuli se hyvä asema. Onkohan tuo 0,05 suurin mihin täällä pystyy? Oiskohan se se?
Jees, eli siinä katsottiin, että levy saadaan ensinnäkin pyörimään mahdollisimman suorassa ilman mitään klappia, ja sen jälkeen sorvattiin sisäpuolelle pinta, mistä levyn saa toisinpäin kiinni. Tämä siksi, koska sormenleuat kun oli sen verran lyhkäiset, että ne ei yltänyt levyn sorvattuun pintaan asti suorilta. Tulee kevennetyt levyt. Ja tässä sama toiselle levylle. Äkkiä sormella niin pääsee linnanjuhlia katsomaan. Niin jo. Tuntematonhan se alkaa vissiin ensiksi. Niin se alkaa. Hankala se joku yrittäjä. Minkä jälkeen varsinainen keskireiän suurentaminen. Tuossa on napani kokeillaan sillä sitten. Että se... Niin. Elikkä sitä pitäisi nyt 2 milliä pois, eli milli nyt tässä tähän suuntaan. Niin. Nyt tuossa on niinku 0,408. Joo. No niin. Minä taas puhun ihan niinku minä tietäisin. Niin. Todetaan, että vittu oli tuuman salas. Ei saatana, voi jenkki sormet. Noniin. Onko Timmi? On. Se on vähän nihkiä, niin se on sopiva sinne. Niin. Varsinkin kun on vähän roostossa tämä napa. Istuu varmasti. Ei vittu kun tämä pyörii verissä. Ei sulle vieläkään uponnut kaali. Ei se oo. Aina kun alkaa irrottaa jotakin niin. Tämähän oli vielä, ei poistu, kato, tai vielä Pemarin osia kumminkin kuin minilevyt on. Konsernin levyjä kuitenkin käytetään. Ei tarvi muun merkkisiä osia sortua. Niin, olitko laittamassa jo alfan levyjä? Oli, mutta ei pysty. Niin, se kyllä se syy oli, että miksi mä pistin, mä totesin, että tuonnehan mennään nuo mini-isommatkin vielä. Joo. Oho. Miten se nuun? Mitäs tässä nyt meni vituksi? Heti kun minä pistin sen, niin se on aivan päin peristä. Joku... Paljon tuossa on tuota heittoa. Puoli milliä tuossa heittuu. Ei. Ei. No, heitto saatiin lopulta kuriin ja tästäkin levyistä keskireikä isommaksi. No niin, se on hyvä. Nyt me uskomme. Sitten takalevyjen holkkia varten varmistetaan takanavan koko. Ei kai tämä tosi. Eikö ne ole ite pistänyt ne? On partuilla nämä laittanut. Ja vittu todeta, kun saatanalla konea hajosi ja väkiselläkin. Mulla on sellainen varsi, että auki. En minä saatana kysele. Ei onnistu. Kiitos Pemarin käsijarru. Tästäkin hyvä. Ei auta enää pistää vaihdetta. Ei. Tää on tämmösiä Toyotia aika monta. Tää on tämä legendaarinen kirjayhdistelmäkin näköjään. Ei tämä nyt. Me ei vissiin sitten kokeiltu. Ammutaan. Vittu. Mä en ymmärrä, miten helvetin tiukkaa mä oon saanut. Nyt eikö sulla tuonne vitu iso milva oikein? On. Ja tällä kun näytti koneen kuningaspultillekin, niin se lähti tuolla. Niin, nyt sulla ei renkaanputit. Entä toinen puoli? Katsotaan. Onko se koneen missään, kun nää vienyt jo sen? Se on mulla tuolla yläkerrassa. Jos sitäkin katsoo. On siinä jotakin osia. Jotakin Siinä osia. muuten on. Siinäkö on ne laakerit? Kakkospytyn KK. Joo. Sitten on kolmospytyn KK. Sitten on nelospytyn KK lakros. No kaikki paskana. Siellä on niinkö... Tuo on kyllä erikoista.
Siellä on aivan täysin pettänyt. Kyllä mä väittäisin, että se on se öljypettänyt. Niin. Jos se olisi slaageri leikannut kiinni, se olisi yksi vaan, mutta jos on kaikki mennyt, niin kyllä se on se öljypettänyt. Niin, siellä on niinku yhteinen tekijä. Niin. Se niin jos se on yksi pyörähtänyt vaan, niin silloin se voisi olla, että siinä on vain joku ollut ongelma. Mutta kun on kaikki pyörähtänyt, niin kyllä se on pakko, että öljy on ylikuumentunut. Niin. Eikä toisinpäin. Niin. Joo. Nää yksi on jo mennyt melko ohkaiseksi. Nosti sen veivin pois siitä, katsoa, että onko täällä Niin. laakeria satana ollenkaan. Joo. Se, se kampikin oli entinen, mutta onneksi on varaosaa. Oliko se nämä Kingin laakerit? Oh, ne on King. Niin mä katsoin. Sorruin markkinointi ja ostin tuhiin. Oletko ostaa OEMia? Niin. Seuraavaksi on Golden Smithin. Se on niinkö... Se pitäisi tuosta saada jotenkin tarkasti. 61. No se on varmaan 62, kun veikkaisin. Katsotaanpa netistä se. Takalevyjen kiinnitysholkit piti sitten tehdä ihan metritavarasta, eli romukasasta kaivettiin 5 millin teräslevy ja sen työstö aloitettiin poraamalla 2 takanavan halkaisia pienempää reikää. Kiinan reikäsahassa ei ihan riittänyt syvyys mennä läpi asti, niin piti porata toiselta puolelta vastaan. Tämän jälkeen levystä leikattiin rälläkäillä 2 hyvän etäisesti pyöriältä vaikuttavaa rinkulaa, ja ne sitten sorvissa muutettiin oikeasti pyöreiksi. Oi, nyt taas hyvä. Saatiin mennä turvallisesti. Joo. Ei nyt tänne kenenkään siliin. Sitten, että kuinka kaukana se on sitä mitä asti. Tämän jälkeen rinkulan ulkokehä pienennetään niin, että se istuu levyyn. Kuinka paljon meillä oli varoja? Nyt olemme hyvin lähellä. Joo. Nää sitä. Niin ei oo pitää nyt paikalla. Ai, nyt ympäri se siitä. Ja... Se oli tehty, jäljelle jäi keskireiän suurentaminen E30-napaan passaavaksi. Kyllä minä sinne. Tuossa tuli aivan aavistuksen löysempi. Toivottavasti sulla on navassa sen verran paskaa. Niin, on siinä 62,2 ja 62,2. No niin. Me ollaan ammattilaisia tässä hommassa. 10/5, mutta jos totta puhutaan, niin 5/5. Tämä Iemelin E30 on sitten purettuna tähän malliin, koska se on saamassa turvakaaret sisäänsä. Ihan moottorikon takia noin paljon ei tarvitse sentään purkaa. Mutta ihmetelläänpä noita vajaasylinterisiä osia vielä vähäisen, kun täällä kerta ollaan. Niin kuin ihan ekkoissa 4/2, niin täällä on tällainen jakorulla. Niin niitä on kuulemma mennyt. No joo, kun kuulalaakeri vielä siellä on. Niin se Mari on päivittänyt kato myöhempään tällaisen. Niin mulla on tullut tommonen. Se oli 9/93 M42 eteenpäin, niin muuttuu tämmöiseksi. Niin. Joo, tänne kuulalaakeri ei ole ikinä hyvä idea moottorin sisällä. En ole itselle missään tullut vasta, että on tossa mennyt, mutta jotkut on sanonut, niin mä sillä päivitin itse. Niin tämä kasataan, kun tämä on tässä tämä ratas. Ja tuolla. Niin, mutta siis tarkoittaa, että se, kun sä pistät tämän kopan kiinni, mitä sä saat ketjua sinne paikalle. No se on varmaan niinkö... En mä muuta kuin purkanut, en mä kosa. No mietin, kun sä pistät tuohon kopan kiinni, niin sun pitää jotenkin se ketju pujotella tälle paikalle, vai miten pituusta se pitää olla? Varmaan niinkö kiristin löysälle tai alata kiristintä ollenkaan. Joo. Tässä muuten huomaa, että kannattaa pitää
hyvin kiinni, kun irrottelettiin tätä osia. Mulla on tässä purkumoottorista oleva koppa. Sitten tämä. Mä tilasin tämän Saksasta uutena. Lipesi käsistä purkaessa. Se oli hyvin käytetty rahaa se kyllä. Joo, ei ollut halava. Onko tässä niinku öljypumppu? On. Joo, mä en oo tuotakaan tiedä. Mä mietin, että tämä voisi ehkä koittaa hitsata. Voi sen varmasti hitsataan. Meillähän tuo taso juuri se, Niin on, voi vetää suoraksi. Ja tähän tulee kumitiiviste, niin se ei ole niin mujusti se tuossakin on massatiiviste. Hemmonen. Joo, ne meni putki. Käy vilkaisemaan sitä myllyä vielä siellä. Loki alkaa tänne kertymään tämmönen. Purkaa pari moottoria, niin aika täysin. Joo. On nää pikku karretti. Siellä on karretti. Joo. Se on ihan EV14 se. Joo. 1100. Joo. Niinpä. Sellainenkin jännä. Alkupään 4.2 on tuplajouset. Tässä uudemmassa oli sinkkujouset. Niin on. Tämä ei oo niinku... Onko ne kapeineeko ne ylöspäin? Kapeinee. Kapeineeko? Joo. Eli on kartimallista. Niin on. Ja tynnyri. Niinpä. Joo, silloin ne voi tehdä ne sinkkujouset, kun se kapeenee. Se on vissiin niinku ideana se, että kun se menee se venttiläpsästä kiinni, niin se tuo toinen jousi estää se, että se ei pomppaa takaisin. Niin se tällä jousen muotoilulla voidaan tehdä tuo samaa, niin se saadaan sitten paljon simppelimpi tehtyä. Tätä kannattaa mä ajattelin käyttää tuo sitten varalla. Sitten kun tekee sen dieselin kammella olevan stroke-konneen. Niin, joka vatkaa ihan vituusti. Niin, halapaa nämä. Tuo oli tuo Petrolin tekemä perääkö se oli? Joo, tässä on se. Joo. 188 yhdellä ylimääräisellä kiskalevyllä ja sitten kaikki uusiksi. Sä oot kuin ihme XZN hylsy. No, putterit pistänyt siihen. Kato, ontot niin säästää painaa. Joo, kyllä nyt parttiväli aika kauan paranee tuolla noin. 3.15 välitys ja siihen se vanha tuttu 5-vuotiainen ZF. Joo. Tuossa on en tiedä näkyykö sitä. Onko ne pyörähtänyt ihan vituuksin? On täällä on tuossa, kato. Joo. Ei se enää oikein hyvää ole. Ei se ole oikein hyvää. Voorumilla oli joku tehnyt lampun varjosta jalan, niin mä teen samanlaisen. Mä ajattelin, että varmasti tuo sisälle tuota. Hyvin vittu vie toi öljypaska pois. 4.2 on muuten semmonenkin jännä ominaisuus. Tuo päittäislaakerointi. Niin se on semmonen, että se on vaan tuolla yläpuolella. Se ei ole alapuolella ollenkaan. Siinä niin. Joo, ja siksi se tulee väljäksi, se menee se kampurakin. Mutta näihin menee M50-osat suoraan. Onko siinä se Siinä on se uraakin? On. Se on vaan jätetty pois. Miksi sinä on jättänyt sen En pois? minä Se on tiedä. kyllä niinku järenkään jatkas. Eikö se ole melkein kaikki, kun on purkanut noita M42, niin liikaa päittäisvälyistä kampurassa, kun se on syönyt sen paskan. Mullakin on tuo varakampi. Siinä oli vielä ihan toleranssissa onneksi se. Mutta siihen tosiaan, kun sä tilaat M50-sarjan, naksauttelet paikalle ja jätät ne 2 ylimääräistä ylimääräksi. Joo. Se kannattaa päivä. Mutta sehän tuohon M50kin saa sitä toista sarjaa, mikä on vissiin samanlainen vammainen. Niin. Joo. Se on eri numerolla vaan. Onpa outo. Mutta silloin muistaakseni, että kynsien määrä oli jotenkin eri, että se ei mene suoraan sinne paikalle. Että se... Joo. Mä en tiedä, miksi ne myy edes semmoista, että onko oikein semmoista olemassakaan sitten. En tiedä. En outo. Tämä on. Ei tosta vanhasta koneesta mitään muuta kuin kampivaa otti itteesi. Joo. Eipä se, jos ei kerennyt pyörittää. Ja onhan se suoratin välissä, että eihän se öljypumppuhan se vaan. Niin. Että muuhun juosella pyörittää. Joo. No vähän. Se on niinku... Tai no, eikö sulla ole niin päin, että M50 on M42, mihin on lisätty parempi? Niin on. Niin päinkö se meni? Niin on M42. Eikä, että M42 on M50 otettu 2 pois. Niin. Teistä toisen päin. Onko siinä nämäkin ottanut vähän itteensä? Onkohan, ne on varmaan ne, joo, ne on siitä koneesta otettu. Hirviän paha, mutta on se vähän pyörä. On se sekin, on siellä varmasti öljy ollut niinku huono. Niin. Se on mennyt yli. Mikä tämä on? Se on kuule, se on 4.3. Mä vaihoin siitä sen kannen, niin. Kun mä porasin vesikoneen. Saatana niinku pienosmalinokka verrattuna noihin. Se on kyllä aika mitätön nosto. Miten toi on? En tiedä. Ja
hassun muotoinen, kun se on noille tämä, sanoppa nyt. Rullakenno. Niin, keinunokka, niin se on hassun muotoinen tuosta. Joo, semmoista. Siinä on hämmet hommat Niin. satusta. Mutta sulla ei vissiin tosiaan ensi kesäksi tullut vielä aikaa se niinkin. No en mä usko. Eikä se- Aika riittäisi ehkä, Niin. mutta rahallisesti tuo on niin iso Niin. maaki, että pitää ajaa 3/6. No se. Sehän kulkee, kun pitää ruosteesta huolen. Niin. Joo. Joka miiti saa uinata pasin Jep. Elikkä sillä lailla me vähän sorvailtiin siellä ja nyt tosiaan tämä levy pitäisi tähän nappaan mennä. Mulla on täällä sanoin aikaisemmin, että nämä levyt on vähän syvemmät sillä lailla, mitä nuo Ecolabkin oma. Niin mulla on täällä laakerin takana se 4 mm spacer, joka tuo tähän eteenpäin. Niin katsotaan miten se on tämä raditangon pään kanssa tässä. Ja tosiaan tämä jarrupilmekin tuosta eestä pois, niin se ei ole siinä haitalla. Niin suostaanpa tämä tuohon paikalle ja... Ja siihen se istahtaa. Siellä 4 kertaa saa jakoa ja tuo pitää tämä kiinnityspultin reikä pistää eri kohtaa, mutta se on siinä sillä ja tässä heti huomasin semmoisen jutun sitten, että tässä on tämmönen pikkuinen kynnys. Tämä levy on näköjään aavistuksen ohkaisempi mikä tuo Ecolab oma ja se jää se vanne itse asiassa tähän kynnykseen kantamaan, eli nyt kun tänne pitää pikkusen nappaa eteenpäin, niin varmaan järkempi pitää pistää tänne levyjen aivan väliin sinne pikkuinen limu, mikä tuo eteenpäin, että se ei saa jää tuo vanne tuohon kantamaan. Ja täällä kun katsotaan, niin täällä on joku 3 milliä tilaa, eli käytetään semmonen 2 millin limu tänne navaan ja tänne levyn väliin, niin saadaan tätä levyä tuotua sen verran eteenpäin, että se ei jää tähän kantamaan ja jotta tänne raidetankoon kiinni ja muuten, että ne on sillä lailla ok. Ja siinä mahtuu olemaan nyt ja sit mulla, niin kuin ehkä huomasitte, tuossa äskettäin tällainen 3D-printattu adapteri tälle jarrusatulle ja se mä nyt suurin piirtein mittaili edellisellä kerralla mitä, että ilman tätä levyä, että miten se sattuu olemaan ja vähän kokeilla, pistetään tämä satula tänne paikalle, jos me saadaan. Ja... No eli tuolla satula istuu siihen ja niin kuin nyt niitä huomaatte, niin se ei nyt oikein istu vielä hyvin, että täällä ylhäällä on hirviä rakoja, täällä alhaalla on oikeastaan aika soppelikin rako tuolla noin, mutta onko se tässä ensimmäisen ongelma, että nämä satulan kiinnitysreijät, niin ne ei ole tämän satulan keskilinjan kanssa ihan samalla eteisellä, vaan pikkusen täällä ylempänä, niin meni jo siitä osin uusiksi tuo adapterista, tosi, että nyt ollaan 4 mm spacerilla, tai just keskellä tämä satula tuossa nyt, eli jos me pistetään se 2 mm spaceri, niin täyttää tuo satulaa vielä pikkusen sisemmäksi tuosta, mutta ei se muuta, että nuo pulttipaikat pistää uusiksi ja spaceri tuonne tänne väliin tehdään ja jatkaa siitä eteenpäin. Ja tätä pitää varmaan tästä pikkusen veistellä, että saa paremmin tuo satula istumaan tuonne vanteeseen, mutta semmoista, niin mä en tiedä, pitääkö mä jatkaa siitä ensi kerralla siitä hommasta sitten, että mä jäin nyt tässä tällä kertaa tähän vaiheeseen.